Moi! Tervetuloa Tallitarinoita-sarjan pariin. Tämä on toinen jakso. Tänään tutustutaan Ville Vaurion tallitarinaan. Mielenkiintoista kuulla, miten hän on päätynyt hevosten pariin. Mennään katsomaan. Täältä Ville pitäisi löytyä. Hello! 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 Moikka! Tervetulemasta! Kiitos! Right. Mä toin kuule sulle snacksia. Heppa ei saa tällä kertaa. Okay. Mä oon ihan varma, että hevosihmisenä, vaikka se on pitkä päivä, niin et ole muistanut ottaa eväitä mukaan. Ei, kyllä aina ei. Ei niitä aina on mukana. Siinä on sulle pieni, kiitos. Tämmönen pieni taskukokoinen karkkipussi ja kaikkea. Mä oon yrittänyt kyllä vähän vähentää sokeria, mutta... Ja toikin on proteiini. Joo, tää on varmasti niin. Pekka. Joo. Kiitokset. Mut jotain pientäni. Hyvä. Tässä on itse asiassa yksi mun hevosista, jonka mä kävin jo treenaamassa. Tän nimi on Dante. Tää on valmistautuu kansainvälisiin kisoihin nyt viikon päästä YPL:llä. Wow. Se on nyt tässä vähän hoidossa ridaamisen jälkeen. Vähän kymmetään jalkoja. Harjataan ja hoidetaan ja sitten me heitetään se ulos. Sitten mulla on tossa yksi heppa vielä jäljellä, että tuli jo aamulla. Joo. Aamulla ajois. Niin, pitkiä päiviä. Joo. Lähdetään kahville. Mennään. All right. Yeah. Okei, Ville, siis mua kiinnostaa tallitarinassa ehdottomasti niin kuin se, että miten sä oot tullut tähän pisteeseen, missä sä oot, tai varsinkin ne ihan alkuajat. Mm. Mutta, ja itse asiassa niin kuin moni varmasti tuntee ja tietää, kuka sä oot, mitä sä teet, mutta siellä on varmaan joku myöskin sille, että ei tiedä, kuka on Ville Vaurio ja mitä sä tällä hetkellä teet. Yeah. Niin kerrot sä niin kuin tähän alkuun silleen lyhyesti, että mitä sä niin kuin nyt just teet hevosten parissa? No just nyt. Mulla on tässä Stable Novasta ja Hyvinkäällä muutama oma hevonen, joiden kanssa mä tähtään niin kuin kilpailuihin. Ja sitten tuossa naapuritallissa yksi nuori hevonen, joka siitä sitten pikkuhiljaa kehittyy. Mä, niin kuin, mun intohimo on se, että mä kehitän ja koulutan hevosia. Ja sitten sit mä myöskin valmennan paljon kilpailevia ratsakoita. Ja oikeastaan mun päivät menee puhtaasti siihen, että mä tuun aamulla, pidän tuntia ratsastaan, sitten mä lähden jonnekin, minne milloinkin pitää tuntea, ja sitten mä menen kotiin, ja mulla on myös perhe kotona. Ja siinä kyllä pyörähtää helposti aika pitkät päivät. Mm, ja kouluratsastus on nimenomaan se. Kouluratsastus on se juttu, joo, ollut ihan pienestä asti. Musta tuntuu, että tytötkin täällä tallilla on kyllä nähnyt, kun mä yritän vähän esteet hypätä, niin siitä ei niin tule yhtään. Mäkin olen nähnyt somessa, ne on ihan superhyviä videoita. Älä koskaan lopeta niiden kuvaamista ja tekemistä. No, mä näin yhden ammattiestevalmentajan tosiaan. Se sanoi, että jos hän laittaisi tommosen videon, niin hänet ristiinnoulistaisi. Niin, mutta sä saat tehdä sen ilman tuomiota. Ei mua haittaa. Ja kaikkien pitäisi saada tehdä ilman tuomiota tommosesta. No toi on kyllä vähän vaikea toi ilmapiiri nyt, että tuntuu, että kukaan ei saa niinku opetella mitään, että pitäisi olla kaikessa heti täydellinen. Ja se on tosi ikävää. Se on, niinku, on mulle tärkeä, että hevosten kanssa mä tykkään aika paljon lähteä niiden kanssa tuonne mettään ja maastoon ja peltoon. Ja niinku, vaikka joskus tavoitteet on kilpailullisia, niin sit mun mielestä korkeampi tavoite kuitenkin kaiken takana on vaan se, että sä nautit niiden hepojen kanssa, nautit siitä, mitä sä teet. Ja sit, jos joskus tuntuu siltä, että kilpailut ei ole se, mikä tuo sitä nautintoa, niin sitten voi jättää kilpailut tauolle ja tehdä jotain ihan muuta hauskaa niiden hevosten kanssa. Niinpä. Ja kilpailuista, niin sä oot hyvin menestynyt kilpailuissa, niin mitkä on tässä viimeisimmät ne semmoset isommat kilpailut ja menestykset? No viime kausi oli aika huikea, että mä kilpailin yhden hevosen kanssa. Se aloitti Grand Prix-tason, mikä on niin kouluratsastuksessa kaikista vaikein taso, missä senioreiden maajoukkue menee. Ja se vasta nousi sille tasolle viime vuonna ja se voitti heti. Heti sitten voitettiin yksi World Cup-osakilpailu Eestissä ja sitten mitä liian, PM-kultaa ja SM-kultaa ja sitten me oltiin EM-kilpailuissa ja me oltiin maailman rankingissa jossain siellä 80 tai jotain. Et oli kyllä ehkä tähän asti mun uran niin kuin menestynein vuosi, mutta kyllä mä opin sen, että ei se oikeastaan tuo onnellisuutta se, että mä menestyn kisoissa, että oikeastaan oli aika hektinen vuosi ja se onnellisuus koostuu muustakin kuin siitä, mutta totta kai se tuntuu hyvältä, että
että se mihin sä satsaat koko sun elämässä, niin sit siinä tapahtuu jotain tommosia niin kuin ainakin mulle merkittäviä asioita. Kyllä. Joo, se oli hieno seurata kaikkia näitä. Joo, se mitä sä vaan. Vähän niin kuin tuli vaan, että no, tulin näin, voitin. No se, vähän sille. Mä itekin jo vähän ihmettelin. Se oli hienoa. Mä ite menin niin kuin aika ilman odotuksia. Ja sitten oli vaan, että oho, mehän osataan. Tälleen meni. Niin. ja mä muistan vielä, mä olin aika tyytyväinen siellä Pohjoismaiden mestaruuksissa oli. Oli niin kuin, joku ohjelma, joka meni mun mielestä ihan okei. Ja sitten se vapaa-ohjelma, niin, joka on se finaali, niin sitten mä... Niin kuin mä olin tosi pettynyt, että mä niin kuin heitin kännykään seinään ja kypärään sanoin, että mulla ei nyt mulla niin kuin paikkaa, että tästä olisi voinut niin kuin tulla jotain. Sitten mä aika pettynyt siihen ohjelmaan, mutta sitten mä näin sen videolta, että ei se näyttänytkö niin pahalta. Ja sitten me voitettiin. Nyt oli ihan ok. Mutta mun on aina ollut tosi vaikea suhtautua siihen, että jos en mä ole itse tyytyväinen, niin mun on tosi vaikea riää muita. Ja sitten toisinpäin. Mä voin olla, niin kuin, jos mä oon itse tyytyväinen ja mä en voita, niin mä voin tosi silti... Okei, tämä on tämä, missä sä oot tällä hetkellä. Tämä on tämä. Joo. Mutta Ville, miten minkä ikäisenä sä muistat, että sä oot aloittanut niin kuin ratsastuksen? Mä en ihan tarkkaan muista. Meillä on, mä oon jotenkin ennen vanhaa sanoa aina, että mä oon niin kuin tavallisesta perheestä. Että mä oon sit, niin kuin, tavallaan ollut ylpeä siitä, että mihin mä oon päässyt tavallisesta perheestä, mutta nyt mä oon kyllä kelannut, että nyt ehkä ihan tavallisesta perheestä on sillä, että meillä oli himas talli. Ja se on kuitenkin tavallaan nykypäivänä varsinkin tosi epätavallista. Kyllä. Että mun äitillä ja iskellä oli niin kuin talli himas ja meillä oli parhaimmillaan tai pahimmillaan niin kuin siinä navetas 30 heppaa niin kuin poneja ja kaiken maailman niin kuin karvaturreja. Ja se ei ollut mikään hulppea, että siellä ei ollut edes juoksevaa vettä eikä sellaista. Se siitä on glamouri kaukana. Siitä on aikamoinen veden kantaminen. Siinä on veden kantaminen. Siellä ei ollut myöskään yhtäkään kuivaa huonetta niin, että kaikki märät loimet piti kantaa niin kuin mäkeä ylös meidän omaan kotiin sisään kuivumaan. Ja sitten siinä oppii sitä, mitä tämä laji vaatii kaikista eniten, eli siitä utuminen, että vaikka se on niin kuin jouluaamu, niin sun pitää mennä aamutallia, iltatallia ja karsinat pitää siivoa. Ja se, mikä siitä tapahtui, oli se, että hevoset on mulle niin kuin osa elämää, että se ei ole silleen mun harrastus tai mun työ, vaan se vaan on yhtä pysyvää kuin hengittäminen, että mun ei tarvitse motivoida itseäni, että mä jaksaisin lähteä tallille, se on automaatio. Se on vähän sama kuin sun pitäisi jotenkin motivoida itsesi peseen hampaat, niin ei tarvii, se vaan tulee. Niin, kyllä. Mutta sitten mä aloitin heti, kun mä pysyin ponin kyydissä. Mun äiti se laittoi mut sinne, se laittoi kaikki. Mulla on pari veliä ja pari siskoa ja kaikki se laittoi heti ja moni niistä sai tarpeeksi heti siitä niin, hommasta. Oot sä ainoa, joka on jatkanut? No mulla on... Mun niin kuin siskopuoli, joka on näissä hommissa kans, mutta ja sitten mun pikkusisko Boni vuosia asti vähän yritti ratsastaa ja kilpailla, mutta sen luonne ei oikein sopinut siihen. Sitten ehkä, että se ehkä hävisi joskus isoveljelle, niin se oli tosi kova pala ja, silleen. Niin. Mutta mä joo, periaatteessa. Sä olet niin syntynyt siihen hevosmaailmaan ja mä veikkaan, että sua on pidetty hevosen selässä jo ennen kuin sä pysyit siellä. Kyllä varmasti on. Kyllä varmasti on. Niin mä ainakin tein omille lapsille. Joo. Ja sama mä oon mun lasten kanssa tehnyt. Että mun on tyttö 8-vuotias, niin se on kanssa totta kai siellä itse asiassa mun lapsuuden kodissa. Mun äiti vielä asuu ja siellä on niitä pone edelleen. Niin sitten mä saan niinku tavallaan viedä sen sinne samoille alkulähteille. Aika ihanaa. Joo. Sitten mä ratsastelin. Mä muistan nyt 10-vuotiaan. Mulla oli jo sellaista kunnianhimoa. Mä muistan, että silloin mä päätin jo, että musta tulee kouluratsastaja. Mä en tiedä, vähän jännitti varmaan se estehomma, mutta ehkä enimmäkseen, että mun ponit oli kans niinku, ei ne varmaan ollut lahjattomia siinä, mutta se niinku pari kertaa se joku Shetlandin poni sinne kompastui sen esteen sekaan, mä sanoin, että se ei niinku mitään hauskaa. Mä niinku koin oloni mukavemmaksi kouluratsastuksessa. Se on aika jännä jotenkin, että se tulee niinku noin nuorena on tullut se, että se on se kouluratsastus, kun usein on
olipa sitten tänä päivänä kouluratsastaja tai mikä tahansa, niin on ollut alkuun silleen pienenä, että joku kovaa ja korkealta ja mennään joo. vaan. Ja sitten saattaa tulla joku arkuus ja sit jotain. Mulla on niin kuin alusta asti, että en mä tiedä. Mä en sanoisi, että mä olisin niin kuin järin ja rohkeen, mutta en mä myöskään tosi arkaa alkaa. Että kyllä mä tuon niin kuin lähden pellolle laukkaalle ja hyppäilen tukkeen ja niin edelleen. Mutta en mä tiedä, se vaan oli mun luonteelle sopiva laji. Sitten mä olin aika pitkä aika pieni, että mä kilpailin niin kuin Shetlandin poneen. Nythän se näyttää musta ihan hupsun hauskalta. Mutta se oli totista totta silloin. Joo, joo. Ja mun äiti... Mikä äiti tosi taitavia? Niin... Shetlandin ponit. Joo. Joo. Ne pitää kouluttaa vaan hyviä. Niin. Ja mun äiti oli kans niin kuin tosi hevosihminen. Se teki sit sellaisia tempauksia, että se... sillä oli tuttu Englannissa Shetlandin ponikasvattaja, niin mä niin kuin kesälomiin se jätti mut sinne niihin perheisiin. Että mä puhuin... Englantiin? Joo. Okei, okay, joo. Joo, useammaksi ja, wow. kuukaudeksi. Ja sitten mä kilpailinkin Englannissa semmosia riding class luokkia ja niin kuin working hunter luokkia. Ne on semmosia, missä hypätään ja mennään kouluun ja sitten se lopuksi esitetään se poni. Ja oppi tosi paljon semmoista niin kuin monipuolista hevosen käsittelyä ja myöskin kielen tosi hyvin. Että lapsenahan sä omaksut ihan sairaan hyvin. Ja, kyllä. Ja en mä tiedä. Sitten mä muistan, että Mulla oli tosi sitoutunut ratsastuksen opettaja Tiina Tarkkala, joka piti mulle tunteen. Ja sitten mä olin 15, mä menin TETTiin, eli työharjoitteluun Maarit Raiskiolle, meidän olympiaratsastajalle, joka asuu Lohjalla. Ja se oli yksi käännekohta, että muistan, että mä halusin samanlaisen elämän, että Maaritilla on oma talli. Sitten se ridaa aamuisin, sitten se pitää valmentaa. Ja mä tein kyllä tosi paljon töitä sen eteen. Ja teen edelleen. Mm. Mä muistan, että en mä suostunut ottaa vapaa-päiviä enkä. Mä olin niin aamuvuorolla ja iltavuorolla töissä ja aina tallille, että se niin kuin, ei tuntunut työltä. Mutta nyt kun on perhe, niin totta kai täytyy myös olla joskus. Vähän on mitään vapaa. Ja nyt mä oon oppinut nauttia siitä, mutta ennen mä niin kuin, kiduin. Jotenkin tuntui, että tuossa olisi niinku mahdollisuus nyt tehdä töitä taas sen eteen, ja nyt, et miksi mä nyt kotona istuisin. Se on ollut tosi intohimo. Koit sä muuten koskaan silloin, kun sä olit nuorena, kun tosi paljon, esimerkiksi mun oma poika ratsasti johonkin saakka, mutta mä luulen, että hänelle joku sanoi, että ei kun ratsastus on tyttöjen juttu. Mä veikkaan, joo. kun hän yhtäkkiä, ihan yhtäkkiä, joo. että hän ei enää ratsasta. Joo. Niin koit sä koskaan semmoista, että sulle joku vaikka sanoi, että ei pojat ratsasta tai... muuta vastaavaa. Joo ja en. Siis siihen aikaan, kun mä aloitin, niin just tuli vasta tietokoneet. Että ei ollut niinku sellaista... Onneksi. Ei ollut sellaista, että sä saat niinku somesta hirveästi vaikutteita. Ja sitten me asuttiin Nurmijärveen, että mä kävin sellaista kyläkoulua. Meitä oli kolme poikaa esimerkiksi mun luokalla, joista toisella oli itse asiassa naapurissa talli. Niin sit se oli enemmänkin outoa, se kolmas poika, jolle ei ollut yhtään heppaa. Niin, aivan. No ei silloin naapurinkaan ollut omia heppoja, mutta niillä oli talli ja se oli tavallaan niinku... Mut kyllä mä muistan, kun mä siirryin niinku yläasteelle, niin mä muistan, että kyllä mä nyt niinku mietin, että meneekö mä ihan ensimmäisen sanoa, että mä ridaan, mutta en mä sitä ole myöskään ikinä oikeastaan piilotellut. Ja sitten mitä vanhemmiksi me ihmiset tullaan, mä muistan, että sitten lukios ja yliopisto, niin sitten pojat ollut, tai äijät on ollut vähän sellainen, että voisiko se nyt tulla joskus mukaan. Et, niin. Ja eikö siellä aika paljon tyttöjä kanssa? Ja vähän silleen, että niin. sit aina mä tiedän nytkin, jos kaveri jossain viihteellä jotkut vanhat opiskelijakaverit, niin sitten voi kertoa, että ei mä tapasin yhden tytön, joka... Se vähän ratsastaa, niin eihän haittaa. Mä taas sanoin, että tunnetti sellaista villeä, että se on yksi mun kaveri. Ja sit se on jotenkin niin ne ainut linkki hevosmaailmaan sit, niin kuin minä. Ja sitten ne yrittää sitä sitten koettaa käyttää. Joo, se on hauska, miten toi niin kuin elää tuommoista niin kuin, niin kuin kehitysmatkaa, toi niin kuin ratsastuksen kuulina oleminen. Ja sit, niin kuin, tavallaan just se... Niin kuin, ikävä kyllä tämä tämmöinen vähän niin kuin sukupuolierottelu. Mm. Että tavallaan siinä vaiheessa, kun olisi hyvä just lapsen vaikka pojankin jatkaa sitä ratsastusta, sit saattaa tulla ulkopuolelta, että älä,
sitten moni lopettaa ikäväkseen, eikä ehkä koskaan palaa. Tai sitten palaa joskus tosi paljon myöhemmin, kun huomaa, että okei, ei tässä ollutkaan mitään pahaa, tämä on oikeasti hyvä juttu. Joo, toi on kyllä, niin kuin varmaan sitä voi sanoa kiusaamiseksi. Ja, tai että sä et halua olla semmoinen erottu joukosta hirveästi. Mä huomaan, että mä oon käyttänyt sellaista, tai mä oon aina ollut aika semmoinen vitsailija. Että jotenkin mä oon ollut onnekas siitä, että mulla ei ole ollut mitään koulukiusaamishommaa tai mitään sellaista. Mutta enkä pysty asettumaan siihen rooliin, että jos jollain on ollut sellaista, että kuinka pahalta se voi tuntua. Mutta se on sitten taas ehkä se tämän lajin kääntöpuoli, että sitten kun sä tuut tallille, niin siellä on se yhteisö, joka kokee sitä yhtenäisyyttä ja se voi tuntua tosi kotosalta sen takia, että hevosalan sisäinen niin kuin kiusaaminen, niin siihen pitäisi tulla niin kuin ihan totaalista stoppi, koska se on monelle just se turvapaikka, mihin sä tuut ja se sun, niin kuin, missä sä voit hyvin. Niin. Sitten jos tuntuu, että siellä on sitä pahoinvointia siellä tallilla ja muualla, niin se on aika kurja tietty. Joo, sitä on kyllä valitettavan paljon. Sen verran vielä palautakseni tuohon aiheeseen, niin mitä sä sanoisit jollekin nuorelle, no olisi nyt sitten tyttö tai poika, joka kokee, että haluaisi ratsastaa, mutta jostain syystä ulkopuolelta tulee vähän sellaista, että älä. Täytyy tietty miettiä, että mistä syystä. Mä oon yrittänyt sanoa mun omalle tytölle, että älä. Älä ratsastaa, että kun mä tiedän, kuinka kova niin kuin laji se on tavallaan, että siinä pääsee johonkin, mutta että sit, jos se on niin kuin enemmänkin vieraiden ihmisten painostus, niin kuin, ja että se on erilaista tai outoa tai jotain sellaista, niin nuorena se on vaikea, aikuisena sen ymmärtää, että ei tässä eletä muille. Että sun pitää tehdä just sitä, mistä itse nautit. Mutta nuorena se, ehkä se itsetunto voi olla, niin kuin, ei ole vielä kehittynyt semmoiseksi, mikä on ihan normaalia. Me matkitaan muita ja niin edelleen. Et en mä osaa oikeastaan antaa mitään muuta neuvoa kuin, että koittaa kulkea sitä omaa tietä. Koska se on ainut, mikä tekee ihmisen onnelliseksi. No se on just näin. No sitten se sun tie sinne. Sä sanoit, että 10-15-vuotiaana olit jo kunnianhimoinen ja sä olit siellä Englannissa ja kilpailit ja muuta. Oliko muuten, no teillä oli sulle vanhempien poneja. Oliko sulla joku lapsena joku tietty lemppari, niin kuin sun omaa ponia? Oli. Mulla oli semmoinen poni, jonka nimi oli Myrtsin Kalle. Ja joskus oltiin vähän myrtsejä. Mä muistan, että mä olin tosi erilainen luonne silloin, että mä olin todella niin kuin kunnianhimoinen. Että jos mä en pärjännyt kilpailuissa, niin siitä saatoi tulla niin kuin, mykkäkoulu, joka kesti vaan ainoastaan viikon. Okay. Kenellä sä mökötit? Kenellä sä olet hiljaa? Itselleni ja sitten myöskin totta kai äidin. Myrtsille Kallelle. No, ponit on, niissä on jotain niin hellyttävää. Että kun sä tuut alas sen, että sä katot sitä pikkusöpöläistä, niin sä oot sillä, että okei, tämän vika se ei ollut, mutta äiskä ja tuomari. Ja nyt mä oon, niin kuin, halusin sanoa, että mä oon muuttunut, mutta en mä itse asiassa ole, just rupesin miettimään, että pari viikkoa sitten meni kyllä niin kuin, huonosti yhdet kisat, niin kyllä se vieläkin niin kuin, se pitkästä aikaa semmoinen, niin kuin, että kesti pitkään päästä yli siitä. Harmittaa se, että epäonnistuu itse. Mutta se on ollut niinku aika luojan lykky nyt, kun mulla tulee niinku lapset sitten välin mukaan kisoihin, niin sitten vaikka olisi kuin huono rundi, niin sitten kun ne tulee niinku sylkkyä siitä ja sanoo, että ensinnäkin sä olet paras, niin sitten muistaa, että ei se ole niin vakavaa. Niin, ja sitten varmaan vähän myös sellainen esikuva, että, no että tavallaan, että okei, mun täytyy näyttää heille myöskin, että ei se haittaa, jos joskus epäonnistuu. Joo, kasvun paikka. On. Lapset kasvattaa meitä yllättävän paljon. Kyllä, vaikka me kasvatetaan lapsia, niin kyllä ne kasvattaa. Kyllä kasvattaa, mut joo, siis se meni silleen, että sit mä 15-vuotiaan niin kuin pikkuhiljaa kehityin ja sit mä muistaakseni pääsin maajoukkueeseen 15-vuotiaan tai maajoukkueeseen niin kuin renkaaseen, mut mä olin niin kuin oli nuori ratsastaja juniori niin kuin paljon epäonneen hevos niin kuin tilanteen kanssa, että niin kuin pääsin tavallaan kisoihin ja pääsin niin kuin maistaa sitä fiilistä, että voi pärjätä välillä ja sitten tuli jotain hevosten loukkaantumisia ja niin edelleen. Et se oli oikeastaan niin kuin kova koulu, mutta oppi nopeasti sen, että tässä lajissa on myös paljon vastoinkäymisiä ja tämä ei ole mikään sprintti,
vaan tämä maraton, että se ei ole silleen, että jos 17-vuotiaan sun kaverit pärjää parhaiten, niin sit se on siinä, vaan oikeasti nyt niin kuin, kun sä oot 35, niin edelleen täytyy vaan jatkaa sitä samaa tietä ja koittaa kehittyä paremmaksi ja paremmaksi. Se on niin kuin aika pitkä sprintti se, tai pitkä maratoni se oma kehittyminen ratsastuksessa. Ratsastitko sä nuorena aina teidän omia hevosia vai oliko sulla silloin myös ulkopuolista? Mulla oli tosi hyvä tuuri. Et sit kun mä menin sinne Lohjalle ja mulla tuli jotain vaikeuksia hevostilanteiden kanssa, niin mun valmentaja Marit Raiski ja sit niinku auttoi mulle muutamiakin hevosia. Mä yhden kanssa voitin junioreiden Suomen mestaruuden ja muistan vieläkin, muistan sen hevosen omistajan Joanna, joka tarjosi mulle sitä tilaisuutta. Mä olin niinku ihan, musta se oli hieno hevonen, mitä on. Ja mä sain ratsastaa sillä et siihen aikaan oli vähän enemmän ehkä sellaista, että lainattiin myös hevosia toisille ja oli toinenkin hevonen, Leevi niminen hevonen, joka oli semmoinen niin kuin siskokset, jotka lainasi sitä mulle. Ja mä opin oikeastaan nuorena tosi hyvin sen, mitä mä edelleen teen, että yhteistyössä voimaa. Että mulla on kimpassa hevonen esimerkiksi tämän Novan talliomistajien kanssa, jonka kanssa mä just lähden, ja on kilpailukin nyt, ja se on voittanut melkein joka kisa. Ja mulla on tosi paljon semmoisia yhteistyöhevosia. Ja sen varmaan niin kuin nuorena vähän oppinut sillä, että yrität tehdä niin kuin työs hyvin ja tavallaan niin kuin paras yhteistyö on se, että kaikki on tyytyväisiä, että mä saan tavallaan kouluttaa niitä hevosia ja sit se hevosen joko arvo kasvaa tai ei se kaikki rahasta aina kiinni, että joskus ihmiset kanssa haluaa olla mukana, niin kuin että yhdessä puhalletaan yhteen hiileen ja pyritään niin kuin eteenpäin ja päästään kohti vaikeampia luokkia. Mutta valitettavasti raha on isossa osassa tässä tätä lajia, että on. Jostain sitä on tehtävä, koska kaikki maksaa niin paljon. Siitä ei vaan pääse mihinkään. Kyllä kaikki mitä tulee, niin kaikki menee. Kyllä sitten niin kuin, tosi paljon saa tietenkin myös valmentaa. Et se on se mun leipätyö, vaikka mä myös nautin siitä, niin kyllähän se niin kuin on myöskin se, mistä se elanta tulee siihen, että mä pystyn sitten niin kuin maksaa hevosten tallivuokria, kilpailukuluja ja valmennuskuluja ja mitä ikinä. Mun mielestä sitä on ihan turha piilotella. Että niin kuin, joo. Raha menee ja aika menee, mutta eihän se nyt ole harrastus eikä mikään, jos ei siihen mene kaikki aika rahaa. Niin. Mihin sitä sitten? Sitten sekaan se harrastuksen, no ei pointti, mutta niin, usein vaan niin. Se vähän varjopuoli, mutta niin se vaan on. Mutta siis sit viimeistään siellä tetis mä tajusin, että mä olin pari vuotta siellä kesätöissä sit sen jälkeen, että ulkomaille täytyy lähteä. Ja sitten mulla alkoi aika pitkään, niin tai aika paljon olin ulkomailla, että mulla kävi tosi hyvä tuuri, että mä pääsin Katja Kuistilalle kesätöihin ja Henri Ruoste oli niin kuin siellä hänen tallinsa niin kuin ratsuttaja ja mä sain niin kuin heti aika hyviä vaikutteita niin kuin siitä, että miten oikeasti joku tyyppi osaa ratsastaa. Ja sitten mä olin siellä kesätöissä ja ei ollut mikään semmoinen, että tulin paikalle ja sitten aloin ratsastelemaan, vaan siis mä tein ekan kesän Pekki tallihommiin. Sain vähän maastoilla jollain yhdellä vanhalla hevosella ja sitten mä tulin ensi kesän takaisin ja olin niin kuin sama juttu, niin paljon töitä kuin pystyy tehdä ja sitten mä sain pikkuhiljaa ratsastaa enemmän. Ja missä päin maailmaa tämä oli? Se oli Englannissa myös, niin joo aivan, Englannissa myös, että se tuntui niin kuin luontevalta suunnalta. Niin kuin kotona. Ja sitten tokan kesänä mä sain sitten kans kesätyön siitä Kiira Chuklundilta, joka oli siinä parinkymmenen kilsan päässä. Se oli West Sussexia, eli niin kuin Lontoon eteläpuolella. Sitten mä sain duuni Hollannista. Anne van Olstilta, joka on tällä hetkellä omistaa maailman parhaat hevosia, niin kuin esimerkiksi no Lottie Fry ratsastaa niitä hevosia ja esimerkiksi Glamour Dale, mistä jotkut on kuullut semmoinen upea, valtava, laukkainen hevonen, niin se on heidän hevosia. Yeah. Mä olin siellä Hollannissa töissä vajaa vuoden ja sitten mä tulin hoitaa armeijan ja sitten mä sain semmoisen mahdollisuuden, että mä lähtisin Etelä-Afrikkaan töihin, niin sitten mä lähdin sinnekin. Oho! Mä olin siellä. Siinä kävi vaan niin kuin tosi huono ajoitus silleen, että mä just tapasin
niinku mun puolison, niin joka mulla on niinku me ollaan oltu yhdessä varmaan yli 10 vuotta, niin just kun mä olin jo sopinut kaiken, sitten mä tapasin sen ja sit siitä tuli aika vaikea olla erossa ja mä olin ehkä 2-3 kuukautta siellä, mutta mä totesin, että nyt mä haluan tulla Suomeen. Ja... Niin se sydän vie sekä niin, hevosten että rakkauden parissa välillä. Mutta kyllä mä siitä olin vielä monta vuotta Henrillä töissä Saksassa ja ollut niin kuin vähän ympäri Eurooppaa, mutta kyllä nyt musta tuntuu, että me ollaan niin kuin aika hyvin, kun on lapset ja silleen, niin sitten täytyy löytää pysyvä koti ja Suomi tuntuu aika hyvältä paikalta olla siinä mielessä. Kyllä. Mites oliko sulla semmoinen, niin kun puhutaan aina, että joku on ollut elämäni hevonen. Onko sulla joku semmoinen elämäsi hevonen? On. Kuka se on? Minkälainen hevonen no, se on? Niin kuin, no nyt mulla on kaksi. Se on aina se sen hetkinen hevonen. Okei. Okay. Jotenkin musta tuntuu. Mulla on yksi tosi makea hevonen, semmoinen Dublin, joka me ostettiin 4-vuotiaana. Ja se vei mut tosi pitkälle ja me myytiin sen Amerikkaan. Ja mulla oli aika paljon niin kuin vaikeuksia, henkisiä vaikeuksia niin kuin sen jälkeen, niin kuin sen myynnin jälkeen musta tuntui, että tää on niin kuin dorkatemppu, että sä ostat, niin kuin sä myyt hevosen, että saat rahaa vähän ja sitten siinä rahoilla sä ostat toisen hevosen, että miksi et sä pysy siinä, mistä tykkäät. Ja, aivan. Ja sit se, ja on me joutunut totta kai ostaa ja myydä aikaisemminkin, että sit tavallaan niin kuin rakennat sillä sitä tulevaisuutta. Että me saatiin totta kai niin kuin monta hevosta lisää ostettua niillä rahoilla, mutta sit mä kyllä tajusin, että viimeistään, että jos sulla on joku heppa, mistä tosi paljon tykkää, niin älä sitä myy. Mutta se on yleensä se, mistä kaikki muut olisi kiinnostuneita ja sitten ottakaa tämä huonompi. Mutta nyt mulla on semmoinen Kenttis-niminen hevonen, joka on ihan mun niin kuin mielenterveyshevonen ja harrastehevonen ja myöskin todella lahjakas kouluhevonen. Ja kyllä mä oon niin kuin, se kynnys myydä on todella korkea, että mä niin kuin siitä haluan luopua. Ja sitten meillä on sitten taas osa hevosista, jotka hommataan pitkällä tähtäimellä, mutta kuitenkin ajatuksena, että se löytää sitten uuden kodin jossain kohtaa, kun aika on sopiva. Kyllä mulla on taas niin kuin kaksi erityisen tärkeää hevonen. Ja toinen on se Dante, joka mä just treenasin. Ja toinen on Kenttis, jonka kaa mä ajattelin lähteä tuonne niin kuin pellolle humpsuttelemaan tänään. Joo, se on kivaa. Mutta kyllä täytyy sanoa, että jokainen hevonen musta tuntuu, että mä yritän niin kuin mun uran varrella, että oli se mun junnuheppa tai se lainahevonen, siis sama juttu, niin mä yritän niin kuin muodostaa niihin siteen kyllä semmoisen, että musta tuntuu, että sellaista keskustelua vähän, että jos sä kerrät kilpailet, niin hevoset on niitä sun välineitä. Se on mun mielestä niin kuin hirvittävä ajatus silleen, että ja se on mun mielestä vähän mutkat suoriksi. Et musta tuntuu, että meillä on kaikilla tasoilla, olit sä harrastaja tai mikä ikinä se laji on tai sä kilpailet, niin ihmiset on erilaisia. Et kyllä sä niin kuin voit silti, ne voi olla sun eläinystäviä, vaikka sä kilpailet niiden kanssa. Mä luulen, että ratsastus ja hevosten on lajina semmoinen, että sulla tulee se yhteys siihen eläimeen. No pakko se on. Niin kuin väkisinkin. No en mä tiedä, onko edes semmoista, joka pystyisi ajattelemaan, että no, me enpä tämmöisen vehkeen vaan päälle, teenpä tästä näin. Toivottavasti ei. Mäkin toivon, että ei, kun se on niin se semmoinen yhteyshomma. Niin siis tosi tärkeätähän on se, että kun sä otat sen tuolta karsinaasti, katsot vähän, että no, millainen se olemus on, sä täytyy tuntea se olemuseksi, niin onko siellä niin kuin normi-ilme ja onko siellä niin kuin into päällä ja sitten ottaako se sun kontaktiin normaalisti ja samoin, että kun sä oot ratsastaa, koska sen perusteella sun täytyy miettiä, että mitä kannattaa tänään tehdä, että jos se on niin kuin outo, niin ei missään nimessä niin kuin mun mielestä, että sä et vaan niin kuin ota niitä ja käytä niitä ja heitä pois. Mutta en mä niin kuin mä henkilökohtaisesti mä valmennan tosi paljon, niin mä en ole ihan hirveästi nähnyt sellaista kilparatsastajaa tai ratsastajaa ylipäätänsä, joka ei niin kuin miettisi, että mun heppa voi hyvin. Ei onneksi. No ei. Mä en tiedä, mistä semmoiset niin kuin ajatukset joskus tulee, että ne olisi jollekin välineitä. Eipä. Ehkä ne onkin, mutta ei se joka niin kuin kuulu mun arkeen. Sitten sama juttu meidän lapsien kanssa, että
ne kysyy aina, että miten kenttisiä Dante voi ja ne, että voisiko tulla niitä katsoa taas. Että kyllä ne on semmoisia niin meidän perheen jäseniä. Ehdottomasti. Kyllä. Onko sulla ollut koskaan elämässä, muistatko semmoista vaihetta, että sä oot punninnut, että haluatko sä sittenkään niin kun uraa hevosten kanssa tai vaikka ylipäätään harrastaa hevosia? Joo. Ei. Joo, ei. Toi harrastushomma ei ole niinku ikinä käynyt mielessä, mutta just tai et lopettaisiko koko homma. Mutta mä armeijan jälkeen menin kyllä yliopistolle opiskelemaan kauppatieteet tuonne Itä-Suomeen. Ja mietin, että pitäisikö yrittää niinku löytää joku ammatti ja sitten yrittää niinku harrastaa laadukkaasti. Mutta mä oon ehkä ollut vähän semmoinen muutoksenhalunen ihminen, että sitten välillä kun on ollut koulun penkillä, niin sitten haluaisi lähteä ulkomaille ridaan. Mutta sitten se työ on tosi kovaa, että sitten kun sä oot siellä ulkomaan ridaamassa, ja sitten meet niinku aamusta iltaan ja joka päivä, niin sitten se auttaa käydä mielessä, että pitäisikö sittenkin mennä opiskelemaan. Että kyllä se oli vähän sellaista, siinä sanotaan 18-25 tai jotain sellaista, niin se vähän haki vielä, että miten tämä kannattaisi tehdä. Mutta nyt musta tuntuu, mä en ole siis päivääkään tehnyt mitään muita töitä, niin nyt on myöhäistä. Niin. Ja sitten kun se, niin kuin mä sanoin, se on niin osa sun elämää, että se on kuin hengittäminen, niin mä en tiedä, miten se voisi lopettaa. Joo. Eikä sitä. Onneksi ja toivottavasti ainakaan ei tarvitse koskaan lopettaa. Siis jos se tekee onnelliseksi, niin ja jos se pahoinvointi niin kuin kasvaa jostain syystä, tuskin yleensä hevoset itsessään sitä aiheuttaa. Se on enemmänkin sitten, että asetat sä itsellesi jotain paineita menestymisestä tai onko sun huono talli-ilmapiiri, mihin sä et istu tai jotain muuta, niin ne asiat pitää muuttaa. Mutta sitten jos oikeasti niin kuin hevonen itsessään aiheuttaa sen pahoinvointia, niin silloin sinulla on jotain vikaa kyllä. Ja sitten sit se kannattaa varmaan lopettaa. Joo. Täytyy kuunnella niin kuin itseänsä niissä asioissa. Silloin kun sä olit nuorempi, niin muistatko, että sulla olisi ollut niin kuin kaveriporukka? Ratsasteliko tai hoidiko hevosia kavereiden kaava? Oliko se enemmän, niin kuin, että sä olit tavallaan yksin ja muiden niin kuin aikuisten seurassa? Oliko teitä kaveriporukka? Kyllä. Se oli vähän sekä että. Et kyllä meillä on niinku kotitalli, niin sit siinä helposti on vähän se niinku, yksinäisempää se homma. Ja se ei ollut niinku mikään ridakoulu tai mitään sellaista. Mutta sitten mun äiti ja ridaopi oli sillä kaukaa viisaita, että ne laittoi myös niinku pienenä ratsastuskouluun sen lisäksi. Niin että oppi menee vähän isommilla hepoilla ja pääsi vähän semmoiseen niinku, porukkaan, paitsi en mä kyllä ridakoulussa ollut ikin porukas, että kyllä mä niinku tulin ja lähdin sieltä, mutta kyllä se sitten pikkuhiljaa alkoi, varsinkin sitten kun alkoi vähän kilpailemaan, niin sitten näki sitä Empu Oulusta taas näissäkin kisoissa ja tämä tyyppi tuolta ja tiedätkö, että se oli semmoinen, että kyllä se niinku niistä ihmisistä on tullut sitä yhteisöä, jotka on edelleen mun tosi hyviä ystäviä ja mulla on aika vähän ystäviä itse asiassa ratsastuspiirien ulkopuolelta, koska sä et kuitenkaan ehdi niitä sit näkee samalla tavalla. Aika aikaa vievä laji. On. Mutta kyllähän se sosiaalinen niinku, ilmapiiri tai se, kyllähän se on niinku osa, mikä vetää tässä puoleensa. Mä luulen, että se on niinku sama jalkapallos ja jääkiekos ja muus. Et joskus voi olla, että ei ehkä nyt ihan lähtisi se into siihen treenaamiseen, mutta sitten kun se kaveriporukka on siellä, niin kyllähän se niinku on. Harva tätä jaksaa ihan yksin harrastaa. Niin. Ja se voi olla tuntuu semmoinen, että menee kisoihin just kisatunnelman vuoksi. Vaikka minäkin, joka menin niin kuin harrastelijana lähtökohtaisesti, varsinkin nytten ja aikaisemmin niin kilpailu, niin ei ole oikeastaan väliäkään sillä, että miten se kisa menee, mikä se tulos on. Joo. Kun siinä on se yhdessä lähteminen ja sitten just näkee niitä ystäviä ja tuttavia, moikkaustuttuja siellä paikan päällä ja se fiilis on kyllä tosi mahtava. Joo, tossa mä luulen, että on tosi paljon eroja, että jotkut just tykkää siitä, että on mukana niissä jutuissa ja sitten siellä on niitä, jotka on semmosia niinku, tosi kunnianhimoisia, jotka on myös mukana niissä jutuissa, mutta sitten kuitenkin sellainen, että fokus on niinku siinä kehittymisessä. Joo, se on tosi kunnioitettavaa myös. Joo, ja kaikki on niinku mun mielestä, mikä ikinä se motiivi on, niin kunhan se on niinku ystävällinen asento toisiin kohtaan, niin
kaikki saa tehdä omista niin kuin lähtökohdistaan sitä ja just niin kuin haluaa. Ennen kuin lähdetään Kenttistä moikkaamaan, niin muistatko, että sun elämässä olisi ollut tuolla niin kuin jossain niin kuin aikaisemmassa vaiheessa jotain käännekohtaa? Joo. Semmoista, mikä olisi ollut sulle, että okei, hei, tää oli nyt se juttu, mikä mut toi tähän. Joo. Joo, kyllä se käännekohta, niitä on niin kuin mun mielestä ehkä kolme. Että jotenkin se Shetlandin ponin aika, kun mä sytyin siihen lajiin ja mun ratsastuksen opettaja oli siinä niin kuin isossa roolissa. Ja sitten oli just tää TET-jakso ja sitä seuraavat niin kuin muutama vuosi. Niitä kesätöitä, mä muistan, että mä niin kuin muutin kotoa siis pois. Oliko mä 16, että mä menin sinne tallille ja sitten mä kävin aikuislukioon ja mä en muista miten se meni. Mut se oli niin kuin mä pääsin sillä vähän niin kuin siipien suojiin siinä. Ja sitten se kun mä menin eka kertaa töihin niin kuin Henrylle sinne Englantiin, niin siinä on ollut mun ehkä käännekohdista suurimmat. Ja tavallaan niin kuin mun täytyy olla niin kuin niistä ihmisistä tosi niin kuin kiitollinen, mitä ne on tehnyt mun eteen ja moni muukin matkan varrella. Mutta sitten kyllä mä niin kuin välin mietin, että ihan eniten mun eteen on kyllä tehnyt mä itse. Että jotenkin niin kuin, jos mä niin kuin katson itteni ulkopuolelta, niin mä näen, että mä oon tehnyt niin kuin, tosi paljon töitä sen eteen, että mä nykyään, tai silloin kun mä olin nuori, niin ei ehkä niin, kuin niin paljon ehkä sit kuitenkaan lähdetty tekemään. Et mä en uhraa tosi paljon. En mä näe mitään kavereita, enkä mä käy missään juhlimassa, enkä mä aikaa millekään muulle ollut ennen kuin mulla tuli perhe. Niin se ei ollut niin kuin mitään muuta. Se on niin kuin harvinaista omistautumista. Mutta meillä on, en mä ainoa todellakaan, että meillä on tällä hetkellä meidän seniori maajoukkue, niin niitä kaikki yhdistää se, että sama juttu on ollut Henrillä ja Emma Kanervalla ja niin edelleen. Mutta sitten mä kuitenkin vähän poikkesin reitiltä ja perustin perheen ja jäin Suomeen ja tavallaan tein semmoisen valinnan, että se ei ole mulle kaikki kaikessa se kilparatsastaminen, vaan mä haluan niin kuin nyt vanhempana vähän satsata muihinkin elämän osa-alueisiin. Mahtavaa. Tämä kaikki on tuonut sinut tähän pisteeseen. Lähdetään katsomaan Kenttistä. Mä haluan myöskin tavata hänet, ratsastaa häntä. Ja sitten me jutustellaan vielä vähän aikaa tuossa. Joo. Sitten. Tehdään niin. Hei, tuva se on. Odottelee jo. Ja onko se niin kuin virallinen nimi Kenttis? Ei, se nimi on Mary Francis tai joku semmoinen. Okei. Okay. Ja sitä kutsuttiin ennen vanhaa Ransuksi. Joo. Tai joku semmonen. Mä ostin sen, kun se oli 5, se on nyt 8. Mä löysin sen muistavien luota Savosta. Mun ystävä on kasvattanut sen ja toinen ystävä sisäratsastanut. Mä kutsun sitä Kenttikseksi sen takia, että se on mennyt kenttäkilpailut. Niin sit musta tuntuu, että mä ostin nyt kenttähevosen, vaikka mä itse kouluratsastan. Sillä on kyllä oikeasti koulusuku ja niin edelleen, mutta se on tosi persoonallinen tapaus. Se oli itse asiassa aika arka nuorena ja se oli tosi haastava sisäratsastaa. Että kun se 4-vuotiaana yritettiin saada satulaa, niin se pelästyi ja ei halunnut sinne vuoteen ketään. Ja ne oli jo miettinyt, että ne laittaa sen, niin kuin, että se on pakko syödä pois. Että ei siitä oikein tule nyt ratsua, kun se on niin arka. Ja sit se yhtäkkiä päästi kyytiin. Ja sit sen jälkeen mä oon ne koulutti sitä vähän aikaa, puoli vuotta. Ja sitten mä uskalsin mennä kyytiin, kun se oli jo vähän semmonen tukevampi, että mä en enää tällain perheenisänä ratsasta niin kuin just sisäratsastetun vaarallisille hevosille tai semmoisille, niin kuin, jotka ei ole vielä ihan sinut sen kanssa, vaan että ne olisi niin kuin vähän jo sisä, niin kuin vähän aikaa jo toiminut ratsuna. Sitten kun mä menin kyytiin, niin mä muistan, että mä en ollut kuin nostanut laukaa, kun mä sanoin, että kyllä joo, tämän mä otan. Ja sieltä tuli sitten kiuruveet. Ja
Ei ole päivääkään, kun mä olisin miettinyt, että mitä tuli ostettua, vaan päinvastoin. Jos sä tulet jatkaa myöhemmin syömistä. En mä tiedä, se on kyllä meidän perheen semmoinen lemmikki. Juhu. Se on niinku vähän tai semmoinen, että se ei tuu ihan syliin ja se ei tuu niinku silleen tykö. Mut sitten se tavallaan niinku, no näköjään, sulla on joku tatsi siihen. Ehkä hyvä hajuvesi. Niin. Mun ystävät on monesti sanonut, että Mari, sä oot joku ihmeellinen hevoskuiskaaja. Näköjään. Joo, olemme ystäviä. Siis se oli semmoinen, että jos se vähän harrasteli ihan sitä, että sillä laitetaan riimuja. Ja jos se meni tonne tarhaan, niin sitä ei saanut riimua pois, sitä ei saanut kiinni. Okay. Vaikka se ei niinku ole semmoinen tuhma, että se karkaa tai mitään sellaista, mutta se oli vaan jotenkin epäluulonen. Mutta tässä se on sitten pikkuhiljaa parantanut menoa. Ja se on niinku se on vähän ehkä vaan mun mielipide, mutta se on nyt niinku tosi lahjakas. Lahjakas, mutta sen kanssa mä oon ottanut semmoisen lähestymistavan, että niinku mun yleensä hevosten kanssa on, että mä en niinku ei mulla ole jotkut tietyt kisat mielessä. Vaan vaan mulla se saat kans hyvä. Vaan enemmänkin silleen, että kouluttaa ja katsoo sitten, että miten se alkaa mennä ja sitten katsoo, kunhan nyt on niinku aika lystiä samalla. Joo. Se on kyllä kivaa tekemistä. Onko sulla muuten niinku, mitä tällä hetkellä tähtäimessä nyt sitten, jos vähän tulevaisuuttakin käsitellään? No kyllä mä tänä vuonna ton toisen hevosen kanssa ajattelin tähdätä niinku, tai se on just noussut GP-tasolla, niin vähän vakiintuu sillä tasolla ja sitten katsoo vähän tulosta edetessä, että mihin kannattaa tähdätä. Että me ollaan kyllä pitkän listalla Pariisin joukkueessa, mutta se on tosi epärealistista tällä hetkellä. Että mun ei tarvii niinku siitä hirveästi murehtia, mutta ehkä jos vaikka Pohjoismaiden mestaruusjoukkueeseen pääsisi tai jotain ja sitten niinku pikkuhiljaa täytyy ajatella niinku tulevia vuosia. Eli se on aika. Täällä on jo semmoinen niin kuin pitkäjänteinen, niin mä yleensä ajattelen aika monta vuotta eteenpäin. Kyllä. Niin kuin nyt teki, että ne hevoset, vuosihevosen elämässä on aika kuitenkin silleen lyhyt aika, että tarvii kuitenkin kokemusta ja rutiinia niistä kilpailuista ja siitä, niistä asioista, mitä niissä kisoissa pitää tehdä. On kaksi harjaajaa. Niin. Kovasti hoidetulla. No joo, kelpaa. Tämä on nyt harvinaista. Yleensä mulla vähän luomuja nämä hevoset, että mä tykkään, että ne on laitumelia. Ne on paljon tarhassa ja liikkuu paljon ja mä käyn siellä maastossa ja niin edelleen. Niin tämä on ollut esimerkiksi semmoinen karvakasa, mutta nyt se sitten on hikoillut, että se niin paljon ridahtaa, että nyt se on pitänyt klipata. Joo. Nyt se on pitänyt klipata, niin se on melkein siistin näköinen. Tähän kanssa itse asiassa kävi yksi haaveni tossa johonkin vaan. Kävi yksi haaveni tossa 1,5 vuotta siitä, että mä yritin kokeilla sitä yhden mun hevosen kanssa, toisen hevosen kanssa. Laitumme tai tarhaa, tai siis riippuu vuodenajasta, se oli varmaan. Se oli just vuoden vaihde, niin että se laidun oli pelto. Joo. Ja sitten ne oli ensin pari päivää ihan ok, ja sitten tämä on semmoinen, mä luulen, että tämä oli vähän hyökkinyt sen tamman päälle tai jotain, ja se fudas, eli potkasi sitten tuohon, muistan enää kumpi puoli, tossa varmaan, ja meni toi laskeva poikki. Ouch. Hyvä, ettei kuollut siihen paikkaan, saatiin se niinku ihan piipaava ohdin, saatiin joku kiristys sinne siihen, saatiin se viikki, ja niin edelleen. Ja kuukausien jälkeen mä pystyin taas ridaa siihen, mutta tuli hyvä muistutus siitä, että se ei ole itsestään selvää, että pääsit joka päivä ridaa. Tai että se hevonen on niinku seuraavan päivän hengissä. Kyllä.
Niin se oli kyllä... Se oli kyllä kova paikka tämän kanssa, mutta tämä pääsi siitä läpi. Kaikkien näiden kanssa sattuu. Et kyllä mä ymmärrän myös sen, että ihmiset, niin kun ne alkaa olla arvokkaat, ne hevoset, niin vähän miettii, että niin jo, sitä millaista tarhaa kaveri millekin vai pitäisikö tämä niin kun tarhata yksin ja sitten miettiä, että miten mä muuten pystyn niin kun parhaiten edistää tämän elämää, että jos ei se voi tarhaa niin kun muiden kanssa, niin onko jotain muita asioita, millä me pystytään huolehtimaan siitä, että ne saa kontaktia muihin hevosiin ja saa tarpeeksi ulkoilua ja liikuntaa, mutta... Niin. Ilmeisesti sä et ole kuitenkaan sit semmonen ihan kuplamuoviin pyörittäjä. Ei näillä ole tarhasuojia. Siis on olemassa niinku ylihysteriaa, mutta sitten ei voi myöskään niinku ihan olla sillä että no syöttäkää sinne jotain. Ei se haittaa se niinku, jos se nyt on viikon siellä seisoo ja syö niinku homeista heinää tai jotain. Mm-hmm. Niinku, sopiva huolenpito, mutta sitten sit se hössätys pois, niin se on varmaan aika vaikeeta. Niin. Koska sitten jokainen varmasti kokee sen oman tavan tehdä just silleen, että näin se pitäisi tehdä. Joo. Eiks vaan? Ja sitten niin. Sä saatat mennä vähän silleen, niin kuin, ehkä teet mihin sä oot oppinut tai tottunut tai jotain, niin ei tää munkaan tapa varmaan niin kuin oikein ole. Mutta niin yritän tähtää siihen, että ne hevoset viihtyy. Kyllä. Vanha haaveille. Voi kun mullakin olisi joskus jotain tämmöistä, tai olisi hevoset jossain tämmöisessä isossa hienossa paikassa. Niin. On joskus ollutkin tietenkin välillä niin kuin isommassa paikassa ja näin. Että lähinnä siellä kotona pienemmissä jutuissa, mutta niin, hevoset siis, on ihan yhtä ihania oli puitteet mitkä tahansa. Puolensa ja puolensa. Että niin. Mä itse tietenkin olen tosi iloinen tällaisista puitteista. Mm. Siinä mielessä, että täällä on niin kuin kivaa ja avaraa ja valosaa ja kaikki hyvin ja sit kun tuolla on -30 astetta pakkasta, niin lämmin halli ja tiedätkö, että sä voit treenaa normaalisti. Mut sitten oon myös tottunut siihen just himassa, ettei ollut sitä juoksevaa vettä. Ja niin. Sit kun alkoi tulla kevät, se oli semmonen vanha navetta, niin sitten se oli niinku kivinavetta, joka menee semmoiseen niinku huuruun ja kohmeeseen. Sit kun alkaa lämpeä, niin sit siellä niinku sataa sisällä. Et se oli niinku, et on sitä niinku ollut, kaikessa pärjää, mutta se on vähän mihin tottuu. Kyllä. Nyt jotenkin vois, mut sit se on kiva himas, jos sattuu jolle ole hevosta, niin sä voit pitää just niitä niinku sä haluut. Ja niinku päättää, että kauan ne on ulkona ja syöks ne sisällä, syöks ne ulkona, onks ne koko päivä, onks ne puoli päivää, onks ne pihatos. Ja voit tietenkin tehdä erilaisia valintoja. Tää ei paljon luimikku laittaa vyötä. Ei. Se on aina merkki kyllä jostain, tiedätkö, jos sulla on niinku nuori heppa. Ja se on ensin ihan ok tämän asian kanssa ja sit yksi, kaksi joku päivä alkaa tulla niinku merkkejä siitä, että se ei tykkää siitä. Mua ahdistaa se aika paljon. Et jos niitä alkaa tulla sellaisia merkkejä, että sit tulee heti sanoa, että no, onks saa tulla ok ja onks maha. Se on sellaista yhtä huolehtimista näiden kanssa, että mikä kaikki voisi olla tota. Että onhan niillä kaikki varmasti hyvin. Kyllä. Hei Ville, kiitos tosi paljon, kiitos, kun jaoit meille sun tallitarinan. Kaikkea hyvää sulle ja kaikille hepoille ja valmennuksiin ja kisoihin, kiitos, ja perheelle, sun lapsille. Kiitos. Onko se toivottavasti ehkä välttäisi ajatella, että niistä heistä ei välttämättä ihan ammattilaisia, että haluaisi, että välttämättä tulee. Kunhan niistä tulee jotain, mitä ne haluaa. No joo, just tämä. Ja jos tykkää harrastaa, niin saatte harrastaa sitten. Joo. Niin. Kiitos, kiitos ja samoin. Kiva kun kävit. Kiitos, oli kiva käydä. Joo. Mutta kun oli, hyvät oli. Jatkot teille. Kiitos ja samoin. Kiitos. Nähdään, moikka. Ciao. Moi moi. Moi moi.